Hello, guys. Welcome. How is the police in Europe? In Nordic countries, actually. For some reason, when I think about it, I think they are like nice, chill, calm. Am I right? Why do I think like that? I don't know. But today we're going to watch a police video in Finland. Interesting. Let's check it out. Taas kerran tämmönen hauskaa reipas yö Kytölän kanssa ja lähdettiin Pasilan poliisitalolta liikkeelle ja ajettiin siinä Pasilan aseman ohi, niin siitä löytyi tämmönen ihan perinteinen stadilainen purku, eli juoppo, joka toikkaroi siinä keskellä katua. Tää on semmonen mies, kun juo 2 kertaa vuodessa ja puoli vuotta kerrallaan. Terve! Ei oo mitään koska. Ei oo. Kuule, sä seisot vähän huonossa paikassa. Sä oot keskellä katua. Toki vaan poliisikaverit on aina ystäviä. Mutta ootko sen verran ystävällinen, niin menisit tuohon vaikka jalkakäytävän puolelle, kun tässä saat tehdä auton auki. Hei, voitko viedä yömaja? No kun meillä ei oo kuljetustilaa tässä. Tohon ratikkapysäkille, ratikka tulee siihen kyllä. Ei se kulje. Tulee. Onko varma? Kyllä. Ei ne tule kuru enää tohon. No muutama tunti joutuu I hear a lot of rrr in the language, right? In the Finnish language? Rrr. maksimissaan odottaa. No kun meillä nyt on ikävä, että meidän autossa kun ei ole kuljetustilaa, jossa voisi viedä tämmöistä päihtynyttä. Look how nice they are! Ja sitten siellä järjestyspoliisin kaverit hakemaan. Ja Nää sytytän, kun sä oot niin räkäinen, niin Joo, räkänen. Joo. tiedätkö sä mitä vanha sanontakin sanoo, että He's lighting a cigarette for him? What? ennemmin räkänokaastakin tulee mies kuin tyhjän naurajasta. sieltä tulee sulle kyy. Sinä pääset yömajaan. Mikä kyyti? Poliisiauto. Ei nyt noutaa, tuut noin hyvä kuntoiselle miehelle. Tosiaan, jos tarvii, niin mulla on sitten hyvät käsineet tuolla. Ja helvetti. No muuhan. Eihän meillä mikään rosva. Ei ole. Onko sulla mitään hakuja? Eihän mulla oo mitään haku. No sanopa se sun henkilötunnusta aina, niin katsotaan. Minä sanon kaverille aina. Joo, hei älä, ei tarvi koskea, joo. Minä on mitään käsillä. Et olekaan, sanopa se henkilötunnus. Sitten tietysti Kytölä ystävällisenä miehenä. It seems like they're so used to see drunk people, like they deal with him like it's a normal case. Otti mun juuri vaimolta saamat uudet nahkahanskat ja ajatteli, että pyyhkii rään pois herran poskilta, että on siistimpi, kun järjestyspoliisin kaverit tulee. Kaikki on kunnossa, ihan niinku pitääkin. Onko sulla muita omaisia kuin viranomaisia? Except us. Ei joku poliisikaverit. Sä oot kännissä. Oon mä vähän. Haiset ainakin. En mä koskaan. Kuinka pitkä putki on takana? Ai, se on valovuosi. Valovuosi. Joo, ja lääkäri sanoo, että ei. Maksa paskana. Sitten älä minun pyyhi tuota räkkää, että justiin laitoin hyvät käsineet kaverilla aina hyvää hyppyyttää, niin ei tarvi näitä sitten sotkia. They seem like a group of friends. That's what I thought. The police are so nice there. No ei, se on... Ei kesä tulee, mä nukun tuolla ulkona. No siellä on hyvä raikki selma. Mikä perkele, supikoira. No eihän se supikoira sinua syö, tiedätkö miksi? No sen takia, kun mä haisen niin. No just sitä. No ei. Se on kiva, kun te joku välittää. Kyllä, poliisi on ystävä. Kyllähän mä nyt pitää huoli, Mä en että... oo ikinä haukkunut ystäviä. No niin, äläkä meitäkään hauku. En mä haukkunut. Ja oli terävä No, puristus. aina. Minä sytytän taas, jos sopii, niin ei tuu sytytty, auto tulee. No niin, Look kato, at nyt sieltä that! tuli oikein oikeita poliiseja. Lighting a cigarette 2 Sieltä times tuli. now. Ja nyt voit ihan reilusti ottaa kaulasta kiinni niitä, kun meet hallaamaan. Kato Viekö ne siellä... mut kotiin? Vie, siellä kato naiskonstaapeli vielä mukana, että... Oho, on. Oo. Viekää mut sinne Seeing a yöön. woman officer. It's like a group of buddies. No ei muuta, hei. Kun hyvät jatkot. Ja hei, Joo, me kätellään. Joo, me käteltiin jo, hyvä. Joo. hei pidät virkaveljistä huolta. Kyllä, Joo, me joo. pidetään hyvää huoli. Niin kuin pitää aina hyvä. Aina muistamme, sanokaa konstaapeli lepolaisille terveys. Mehän sanot. No niin, morjen. Se on Riku mulle hanskat velkaa. Kiitos hanskoista. Se on muuten sitten päivävuorossa. Sinä lähet tuosta
It seems to be so fun to be a police officer in Finland. Like you just see drunk people all the time and laugh with your partner. Uudet hanskat mulle, jumala. Se oli hyvä jätkä. Oli. Mieti. Vanha ajan kunnon siis perusjuoppo. Ei mikään sekoboksi sekakäyttö. Kyllä. No, etenkä se liffa höpöttää. Ne on ihan hauska. Nämä on tietysti tämmöistä perusvanhaa ajan juopat, niin ne on lepposia vaihteluita siihen. Usein töissä kohdataan näitä sekakäyttäjiä, jotka on äärettömän arvaamattomia, joita saa todella varoakin välillä. Näinhän on mukavia juttukavereita. Yleensä aina lepposalla tuulella, että piristää kummasti päivää. Vaikka tietysti vähän surullinen ihmiskohtalo onkin, kun on alkoholisoitunut. What a wholesome little video. What do you think, guys? Are the police nicer, you think, in Nordic countries versus North America versus Canada? America, I'm sure. But maybe Canada. I don't know. I have this feeling like they're all nice. Probably not, I know. Anyway, guys, thank you so much for watching. See you in the next video. Bye-bye.